Iltaa, arvoisat Linnabaarin asiakkaat. Me olemme duo nimeltä Pshittora. Se on puolaa ja tarkoittaa radan varrella. Ja ensimmäinen kappale tai esitys on ilo esittää täällä, koska tämä liittyy Suomenlinnaan oleellisesti. Tämän nimi on Ehrensvärd. Onko joku, joka ei tiedä, miksi Ehrensvärd liittyy Suomenlinnaan? Kaikki tietää, hyvä. Tämä ei kerro herra Ehrensvärdistä, vaan huoltolautasta. Ilmanpaine 1013, sää, sumua 9/8, havaintoa ei voi tehdä sumun takia. Lämpötila -18 celsiusta, tuuli northwest 5 metriä sekunnissa. Neumann esittää asian näin. Olen hommissa Autiosaarella lautturina. Tiedän jotain, joka sankariroolit romuttaa. Johnny käynnistää huoltovalta Ehrensvärdin tutkan, plotterin, VHF:n ja kuulutuslaitteen. Sitten päivittää ICEin Underway Using Engine. Siifi San Paulin ääni kuuluu walkie-talkista. Siltakone, kaikki valmiina ja kontrollit ylhäällä. Johnny painaa hydrauliikkapumput päälle, napsauttaa pääkoneiden kytkimet kiinni, kääntää akumasterit puskemaan diktaaleja päin ja antaa kansimies Reille merkin. Köydet voi irrottaa. Keskon jakeluauto odottaa portilla ensimmäisenä jo tuntia ennen lähtöaikaa. Hoitokunnan duunarit menevät aamun ensimmäisellä vuorolla saareen, viimeisenä takaisin mantereelle. Kuorma-autot kolistelevat kalturia pitkin lautalle, samoin pienet pakut ja muutama henkilöauto. Rei tarkastaa jonottavien liput, varaukset ja laskutustiedot ja miettii, miten kaikki mahdot saadaan mahtumaan kyytiin. Sumu on sakeaa, näkyvyys kaapelin verran, jääsohjoja ja lumipalloja sekä irtonaisia jäälautoja. Tuuli puhaltaa lounaasta. Tavara kulkee, roskat liikkuvat, kehitys kehittyy. Vanha ajoränni erottuu sumun ja jäämuusin sijasta jotenkuten. Ykkösaamussa analysoidaan Trumpin toimintaa Ukrainan sodan suhteen. Varikset saattavat roska-autoa, nappavat kyydistä parhaat palat, pyörähtävät yläkannelle nautiskelemaan saaliistaan. Laivakoira Frank ei tyydy katselemaan lauttureiden kahvittelua lattiatasolta, vaan nousee konemestarin syliin ja siitä pöydälle, tuijottaa intensiivisesti Rein eväitä ja saa palan juustoa suuhunsa. Sumu ei hälvene. Kustamiekan läpi ajavien pasiseerien suutorvet tuntuvat vatsan pohjassa. Viking Express pahtaa sisään 15 solmua, kurvaa kylki edellä Katajanokan terminaalin suuntaan ja pakkaa jään tiiviiksi valliksi huoltoauton reitille. Tiukka pakkanen jäädyttää vallin välittömästi ja huoltolautan on pakitettava muutama lautan mitta, kiihdytettävä täysillä, puskettava vallia päin, edetä vähän, pakittaa taas, kunnes jää lopulta antaa periksi. Aamun ensimmäinen reissu pitää vain Jörnien läpi, on Johnny kuullut sanottavan. Johnny huomaa, että niin se on.
Kiireet, aikataulut, ekologinen ajotapa ja ruokatunti, ne on kaikki syytä unohtaa. Njassa soittaa Radio Helsingissä Clashia. Merikotka istuu rännin vieressä jääpalan päällä. Valikset härnäävät sitä. Merikotka levittää siipensä ja nousee ylvästi korkeuksiin. Olvin auto vie kaljaa saaren baareihin. Tuo tyhjä tanki takaisin mantereelle. Lautturit saavat vissypullot hyvän mielen eleenä. Paska-auto tyhjentää saaren viemäreitä. Lassilaet Tikanoja kerää kierrätyspahveja. Uffin keräyslaatikot siirretään trukilla lautan kyytiin. Katajanokan päässä kuorma-auto tyhjentää laatikot, jotka viedään tyhjänä takaisin Suomenlinnaan, jossa garderoobeja uusitaan tiuhaan tahtiin ja vanhoille kutelle pitää löytää eettinen uusiokäyttömuoto. Reikoillaan Kastlinan ennen ruokatuntia, jolloin lautta töijataan, koneet sammutetaan ja miehistö heittäytyy pummisohville vaakatasoon. Turva makaa passissa keskellä Kruunuvuoren selkää. Superpuuma harjoittelee laskeutumista ja pelastajan laskemista sen kannelle. Tjökkar sahaa oman ränniä pitkin Pohjoisrannan ja Kruunuvuoren rannan väliä edestakaisin. Ihmiset nauttivat 20 minuutin merimatkasta fillareiden ja termospulloineen. Saukko kurkista aallonmurtajan kivilohkareiden seasta, ui sulanveden yli, kipeä jäälle, hengailee siinä hetken ja palaa takaisin aallonmurtajan juurelle ja jää pitämään silmällä lauttureita. Radio Helsingin iltapäiväjuontaja kertoo ihanista uusista artesaanioluista, joita olisi niin siis ihanat ja pakko päästä maistamaan. Niitähän saa varmaan tuolta. Aurinko tulee esiin sumun takaa, lämmittää jo tuo lupauksen keväästä. Matkustajat hymyilevät, istuvat toppatakeissaan yläkannen pelastuslivilaatikoiden päällä, kiikaroivat lintuja ja napsivat selfieitä. Jäät liikkuvat jo iloisesti, eivätkä enää vaikeuta lautan kulkua. Hoitokunnan pitkätuhkainen työntekijä vetää leukoja raikkaassa ulkoilmassa 10 sarjoja useita kertoja päivässä myötäotteella. Lukkomimmit ajavat farmarimersulla kyytiin. Heidän komennussuokissa jatkuu muutaman viikon ja Pyrkalla on aina kiva käydä juttelemassa. Onko isän mersu? Kysyy kansimies Jimmy. Oma on. Eilinen transporteri oli isän, mut sprinteri olisi parempi. Sellaisella olisi kiva lähteä, vastaa Lukkomimmi. Mulla on sprinteri, mihin lähetään? Kysyy Jimmy. Sprinteri! Mä lähden sunkaan mihin vaan, kun kerran on sprinteri. Roll FM soittaa Hurrikanesia 3 biisiä putkeen. Haastateltava puhuu jenkkiautoista. Jäälauttoja on enää vähän, aluvettä enemmän, samoin lokkeja. Chili kutsuu saksalaisen matkailijan Brygalle, kuulee Münchenin kahviloista ja ravintoloista, kertoo Helsingin yleisistä saunoista. Lokkiherra esittelee lokkirouvalle hienoa uutta pesäpaikkaa Kalturin sähkötaulun päällä. Joka on melkein suora, ei kovinkaan liukas. Rekat vetää tosta metrin päästä vain kerran tunnissa. Illat ja viikonloput rauhallista. Ei paskempi paikka. Hinaajat jatkavat talveksi tauon, mutta proomun vetoa. Läjitys mutaa Hakaniemestä Särkän kautta ulkovesille ja kivimursketta Kruunuvuoren rannasta Sompasaareen. Postiauto palaa lautalle, kun piiri on jaettu. Postelionin hahmossa on jotain tuttua. Matt Lee. Vanha kaveri Amisajoilta. Sisäkumi paistaa hapsuttavan tukan alta, aivan kuten Johnillakin. Johnin päässä alkaa soida Ramonesin Beat on the Brat.
Tuuli kääntyy, jäämassat pienenevät ja katoavat. Vesipussit ajautuvat jonossa idän suunnasta kaupunkiin päin. Aurinko porottaa 3 päivää kannella lojuvan 10 kilon majoneesiämpäriin, jolle ei löydy omistajaa. Pitkiä kalsareita ei enää tarvitse, ei välttämättä edes pipoa. Johnny kirjaa päivän tapahtumat, päivästä ja kuukaudesta toiseen samat logikirjaan. 7.00 aloitettu työt. 7.25 aikataulun mukaan. 11.00 kiinni Katajanokka. 12.25 aikataulun mukaan. 15.50 kiinni Katajanokka. 16.00 lopetettu työt. Ilmanpaine 1018 HPA. Sää selkeää 1/8, lämpötila +15 celsiusta, tuuli Southwest 3.